Onko tää originaali tää? Onko se entisellä? On sama haju. Mennään chittaa, otetaan perhekuva. Me chittaa vaan. Se on hyvä. Totta helvetissä. Mä otan nyt sen verran. Me sinne, saatana! Noni. Kuuna vei se. Noni, totta mies perhekuvi vähän. Panna Dörtsebose. Mä kysyn tosta sisusta, että onko se entisen, jos sulla onko se seuraava? Ei, se on jäänyt täällä. Sano, että se on se sama. Kyllä on ihan samalta jäljiltä. Miltäs tuntuu? No vittu, mitä kuvia otetaan. Mitä? Tää nyt vähän kuvia. Remo, siinä on samat fyllit kuin silloin. Se on ihan orkkis. Ei oo entisöity, ne on ihan alkuperäisestä. Haju on ihan sama. Joo, tässä on ihan samat fyllit. Voi vittu, jos nyt tänään sen auton saisi vielä ostettua jostain, kun minä maksaa jo maltaista. Se on vielä. Se on ostettu. Noniin. Tavaramerkki. Vuodesta 72 mä oon digannut. Niin on vanha pillu, siellä on tilaa. Only rock and roll. Täällä häsi lähti. Ei oo juu. Remu. Ai mikä on hieno pilikko? Ei näin voi sanoa. Ei kai.